Ja oikein hyvää torstai-iltaa poikkeuksellisesti Arvon PNP Universe. Tänään PNP Juntassa illan main eventtinä PNP maailmanmestaruusottelu. Shane Warren vastaan Hercules Troy. Aivan hurja main eventti täällä Varkaudessa, Varkauden liikuntatalossa. Siellä me ollaan tänään viettämässä Juntan sirkusta tosiaan. Me olemme tänään poikkeuksellisesti torstaina liikkeellä. Liikkeellä aikataulullisista syistä, mutta se ei menoa haittaa. Tämä on PNP Juntta. The following is scheduled for one fall. Making her way to the ring from New York City. Big Money, Tia Shang! Tia Shang aloittaa meidän illan täällä Varkaudessa. Varkauden liikuntatalolla ollaan täpö täysi sold out. Kuten tapoihin kuuluu, se on Juntan tavaramerkki, että ollaan loppuun myyty. Tänään ohjelmistossa tosiaan illan pääotteluna Shane Warren ja Hercules Troyn välinen maailmanmestaruusottelu. Mutta myöskin on toinen mestaruusottelu illassa, se on Wilson ja T.K. Salaksen ottelu PNP YouTube-mestaruudesta. Mutta nyt Tia Shang kohtaa Phenomenalin Ling Sakamoto. And from Tokyo, Japan, the Phenomenal One, Ling Sakamoto! Molemmat naiset kaipaavat voittoa urallensa, jotta he vahvistavat asemiaan naisten divisioonassa kohti mestaruuksia, joten mikä onkaan oivampi tapa kuin otella silloin toisiansa vastaan. Ling Sakamoto, Tia Shang aloittaa illan täällä Varkauden. Kaikki on valmista. Ja siitä lähtee torstai-illan Juntta. Poikkeuksellisesti tällä viikolla torstaina, ensi viikolla normaalisti sitten perjantaina. Juntta tarjotaan teille parhaaseen katseluaikaan. Sieltä Tia Shang aloittaa ensi kirille. Tiputtaa siitä ja sitten otetaan tällainen pienimuotoinen Cooper Graa. Shang aloittaa hyvin vahvasti tätä ottelua. Sakamoto kuitenkin saa counterattua tilannetta ja ottaa sieltä komeat hypyt ja sieltä tullaan niinku atleettisella tavalla tehdään tuollainen peleki ja noustaan yläköydelle ja heti sieltä lähdetään loikkaamaan ja sieltä tulee kaamea sellainen, joka riittää melkein voittoon. Tuon toi AJ Styleskin on käyttänyt tuolta lopetusliikkeenään tuota komeaa hyppyä. Mutta niin se ei nyt riitä. Se ei tällä kertaa riitä Ling Sakamotolle, vaan Tia Shang nousee ylös ykkösellä. Ei ykkösellä, vaan kakkosella. Sieltä sitten komea polkupyörä potkuu Shangilta, joka tiputtaa Sakamoton maahan ja uudestaan pienoinen Cooper Graa. Vintage PNPtä. Sitten mennään kohti kulmausta. Ruvetaan vääntämään kättä. Shang on selkeästi Sakamoton hyppyä lukunottamatta. On hallinnut tätä ottelun aloitusta täällä Juntan avausottelussa. Laitetaan toisinpäin ja sinne ikävästi sinne selkä. Ytimen kohdille laitetaan. Korearmi ja sitten pyyhi tähän Jordaneilla naamaa ja sieltä tulee raju potku ja Sakamoto tippuu maihin. Ja sitten taas sieltä tulee haetaan kuperkaata ja sitten yksinäinen yhden jalan leg drop ja sitten taas tulee ja komea. Tuo kyllä osuu komeasti tuo hän.
handspring hyppy suoraan leukaperihin ja sitten lähtee, pyörähdetään ja backstabberia komealla kierteellä. Liike, joka olisi pitänyt viedä Sakamoton BNP Twitch-mestaruusotteluun menneen aikana, mutta sitä ei voi enää murehtia, se on menneen talven lumia. Sitten käsi siitä laitetaan lähes sijoiltaansa, mutta sitä nyt ei onneksi mennyt. Ja sitten komea shooting star pressi atletiselta Sakamotolta. Ja sieltä, mutta huti menee. Huti menee tässä selkeästi. Myös Shang on ottanut sen. Ja nyt toi oli tarpeetonta. Toi oli tarpeetonta pöystaamista. Suoraan avarilla poskeen. Sitten Shang on se yläköydelle. Ja hyppää splashilla päälle ja jalan kiinnitys. 1, 2, mutta ei riitä. Sieltä Sakamoto onnistuu nostamaan hartiansa ylös ennen kolmosta ja ottelu pääsee jatkumaan. Sitten sieltä pyörähdys ja roundhouse-kikkiä suoraan sinne rintalastahan. Sakamoto counteraa omalla potkullansa, sitten mennään köysiin, mutta ei ehdi. Ja backsuplexilla tiputaan Shang Sakamoton lattialle. Ei taidu kanveisiin, ei lattialle, vaan kanveisiin. Ja nyt sieltä tullaan, ja nyt Supergrau yläköydeltä. Ja sitten elbow droppia, mutta se menee ohi. Ja sitten harikanrana Sakamotolta. Saako meidän japanilainen käännettyä tilannetta? Omaksi edukseen, onko Phenomenal vaan nimensä veroinen. Kova potku siitä polvella suoraan Shangin kasvoihin. Onneksi ei naama levinnyt tuosta potkusta. Ja sitten tiputetaan Shang siihen ja nyt noustaan yläköyttä kohti. Sieltä tuloo komea Frog Splash. Viiden tähden konna loikka, tuomari selähtää siellä 2 ja se on siinä! Ling Sakamoto! Vaikka oli alakynnessä lähes koko ottelun, voittaa Tia Shangin ja vahvistaa asemiaansa BNP-juntan naisten divisioonassa. Onnittelut Ling Sakamoto! Seuraavaksi meillä onkin sitten singles-tason ottelu. BNP joukkuemaailmanmestarien toinen osapuoli Markus Mercer kohtaa. Pitkästä aikaa nähdään Juan Hernandez kehissä Leo Studin höykytyksien jälkeen Powers of Painin toisena osapuolena. Ja siellä on tietenkin johtaja El Carcinero pulmauksessa. Tämä seuraavaksi torstai-illan juntassa. The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring, representing High Voltage from Toronto, Ontario, Canada, weighing in at 220 pounds, one half of the World Tag Team Champions, your born Marcus Mercer! Stormborn Marcus Mercer ja Keith Hawkins, Maverick. Oikein muistetaan. Kyllä, meidän rakastetut joukkuemestarit, hallitsevat joukkuemestarit kohtaavat Powers of Painin Juan Hernandezin. Tässä myöskin ehkä vähän Powers of Pain haluaa osoittaa tällä ottelulla, tällä valinnalla, että kukaan eikä ketkään mestareista voi olla ja tuudittautua hyvyväisyyteen, koska Powers of Pain on vaanimassa heitä. And his opponent, accompanied by El Guapo, representing the Powers of Pain, from Gomez Palacio, Durango, Mexico, weighing in at 244 pounds,
La Cangrejita Loca, Juan Hernandez! Juan Hernandez ja El Carcinero. Carcinero kärsi kirvelevän tappion Leo Studille. Jaha! Olut sieppo Leo Stud, tämä ei ole ohi. House of Pain haastaa sinut Linnan Juulissa. Saat ottaa mukaan tanssikaveri, jos joku kehtaavan kanssa tulee parketille. Kunniaa kivulle. Selkeä haaste Powers of Painilta Leo Studille Linnan juhliin. Powers of Pain vastaa Leo Stud ja hänen valitsemansa tanssikaveri Linnan juhlissa. Mä veikkaan, että tää ei mikään tanssiottelu tule olemaan. Kova ottelu meidän seuraavaan Premium Live-eventtihin. Edelleen Powers of Pain on hyvin katkera Leo Studille, joten he edelleen haluavat tehdä hänen elämästään kärsimystä ja kivuliasta. Saa nähdä, miten Leo Stud tähän vastaa ja löytääkö hän itsellensä tuohon otteluhun joukkuetoveria, joka käydään siis Linnanjuhlissa Premium Live-eventissä. Tässä kesäkuun alkupuolella pian siihen tuloakin sitten varmistusta, mikä se päivä oikein on. Mutta nyt keskitytään tähän Markus Mercerin ja Juan Hernandezin väliseen otteluhun. Nimittäin varmasti Powers of Pain haluaa myöskin laittaa meidän joukkuemestarille messageja, että he voivat olla myöskin tulossa heidän joukkuemestarilleen perään. Hernandez siellä nyt on ainakin ottanut alkuun Merceristä pienimuotoista otetta ja sitten lentää ikävästi kehäportaisiin Stormborn maha edellä. Tuomari siellä laskee jo. Ollaan jo seitsemässä. Hawkins siellä kattelee pelokkaana, että mitä tässä minun joukkueet kaverille käy. 9 ollaan pian menossa, mutta ei mennä. Vaan tullaan takaisin ja sieltä Mercer pääsee takapuolelle iskemään. Sitten on tällainen heel hookki. Nyt tämä Hernandez pääsee pois. Nyt on siellä Carcinero pesäpallo mailan tuonut kehiin jo. Tietää kyllä, mitä lauset vei, kun ne on ottelemassa, niin kaikkia saattaa sattua ihan tulipalloista lähtien. Sieltä tulee Mercerilta potkua ja sitten otetaan käsi kiinni. Mutta komeasti Hernandez sieltä kierähtää ja potkaa sen päähän polvellansa ja pääsee irti otteesta. Mutta Snake Eyesia sinne yläköyteen. Tuomittuun puukkuja henny, mutta se ei riitä edes ykköselle tuo selätys. Sitten sinne köysihin. Toiseen köyteen vielä mennään ylitte. Ja sieltä komea belly to belly. Heitetään ylitte Mercerin toimesta. Sitten sieltä tuloa Mercer ja komea crossbody. Kehän ulkopuolelle sellainen oh my god momentti. Ehkä joku Joey Styles voisi huutaa sellaisen ajan kurkku käheänä tuolla Extreme Championship Wrestling huomioon. Hernandez nostaa Mercerin ylös, mutta sieltä tulee kynäpäätä ohimohon, jotta saa pääsee irti sieltä. Sitten mennään kehään takaisin. Uloslaskua ei nähdä. Sitten Merceri alkaa vääntämään Hernandezin jalkaa. Tietyllä tavalla hyvä taktiikka. Kuitenkin Luchadorista on kyse, jossa varmasti paljon jalkoja käytetään. Käytetään erilaisissa liikkeissä apua. Sitten Mercer alkaa vaanimaan Hernandezia. Mielenkiintoista nähdä. Mitä Hernandez nyt aikoo nostaa yläköydellä ainakin tällä hetkellä Storboon ja isketään sinne. Mennään tippua melkein sieltä. Mitä nyt on? Ei kai vaan. Noilla se vaan on. Spanish Fly! Ja yleisö arvostaa näitä kahta taiteilijaa, urheilijaa siellä kehässä. Molemmat hakee hienosti omilla vahvuuksilla ja sieltä Shooting Star Pressia Hernandezin toimesta.
ja sinne mennään avoimeen nurkkauksen paljas. Turnbuckle siellä näkyy, varmasti El Carcinero on tehnyt tämän rintalasta edellä. Toivottavasti tuo nyt ei muuta ottelun kulkaa pahasti. Siinä hienosti Hernandez meni välihin, ettei vaan tuomari näe sitä. Tai ne on hienosti. Se riippuu kenen näkökulmasta. Katsotaan tuota tilannetta. Sitten polvea sinne selkäpuolelle. Ja complete shot siihen. Merceri ainakin yrittää saada nyt käännettyä tätä tilannetta. Ja komea hyppypotku. Lähes oppikirjamainen hyppypotku. Kuten paljon paremmin saa. Ja sitten lähdetään jälleen hyppäämään Korospodilla. Ja sehän osuu. Kyllä meidän Stormborn osaa nämä high risk manööverit, joita täällä EMP-juntassakin viljellään. Ja sitten kiinni otetaan ja siihen läsähtää Glam Slamillä. Varkauden liikuntatalon lattialle, johon päällä on vain vähän tällaista suojakerrosta. Sitten yläköydelle jälleen. Me noustaan Hernandez makaa siellä, mutta ei lähdetä pomppaamaan. Ei lähdetä pomppaamaan, vaan nostaa Hernandez ylöhön. Ja köysien kautta ja komea DDT siihen keskelle PMP-logoa. Toinen puoli joukkueen mestareista. PMP:n joukkueen maailman mestareista. Kyllä todellakin nyt ottaa tilanne tuollaisen ja hän nyt hakee tätä Mercer-siiviä ja siihenhän sen läsähtää keskelle kehää. Onko tämä tässä? 1, 2 ja se on! Ei vaan ole! Miten Hernandez pääsee tästä irti? Miten Hernandez pääsee tästä irti tästä tilanteesta? Nyt menee ohi loikka ja sitten tullaan sieltä hullun kiilto silmissä, elbow dropilla suoraan Hernandezia päähän ja nyt on joukkueen maailmanmestarin toisella puolikkaalla Markus Mercerillä komeasti hallinta itsellään. Ja nyt pitäisi saada ottelu päätettyä. Ja sieltä tulee Frog Splash, mutta se menee huti. Se menee huti, sen Hernandez väistää ja sitten otetaan otetta, mutta siitä Merceri pääsee irti. Ja jälleen heel hook kiinni. Mitä tekee Hernandez? Potkaisee Merceriä päähän ja pääsee irti tästä luovutusotteesta. Ja ottelu jatkuu. Ja huti menee moonsaultiin. Ja se shooting star perässä osuu perään. Toinen osuu, toinen ei. Ja momentumi saattaa alkaa raitua käden käänteessä. Täällä torstai-illan juntan toinen ottelu. Markus Mercer vastaa Juan Hernandez. High Voltagein toinen osapuoli. Powers of Painin toinen osapuoli. Ja nyt kannattaa olla Mercer varolla. Siinä on El Carcinero. Tiedän vaikka kärähtää. Kärähtää, jos se menee liian lähelle. Sitten nostetaan Merceri ylähän. Ja siihen ledireunukseen tiputetaan pää edellä. Täysin sallittua. Ja sitten jalkaa venytetään todella ikävällä tavalla. Lähes luonnottomahan asentoho. Ja nyt se taitaa se momentumi kääntöä. Mitä Hernandez tekee? Sieltä otetaan jälleen irti tuo toinen kehätyyny. Ja sitten Hernandez ottaa sieltä komea jawbreaker. Siitä laitetaan leuka kuosiin ja selätystä. Mutta nousee ykkösellä Mercer ja ottelu jatkuu. Siinä komea jawbreakeri Juan Hernandezilta. Se ei riitä. Hans hienosti ja sinnikkäästi Markus Mercer ponkaisee irti selätysyrityksestä. Ja siihen Scoop Slamia. En tiedä mitä lähti
Hernandez tekemään, mutta se ei onnistu siellä Hawkinsi. Hawkinsi lyö mattoa, että anna palaa kaveri. Kannustetaan niitä omia ja myöskin Varkauden yleisö on täällä Mercerin puolella ja siihen komeasti jalakaa körmyyte tähän. Ja sitten körmyyte tähän päätä. Seiskassa tällä hetkellä. Hernandez heittää Mercerin sisälle ja jälleen uloslasku on vältetty. Sitten mennään köysihin, mitä Hernandez nyt kehittelee. Jälleen otetaan tuo tyyny irti. Se on kyllä niin kuin selkeästi. Ja sitten potkitaan, mutta ei osu. Ja Markus Mercer käyttää tätä tilannetta hyväkseensä, mutta se ei hämmennä liikaa Hernandezia, vaan Hernandez saa käännettyä sviippaan Mercerin maihin. Ja sitten otetaan jalkaa kiinni ja sieltä otetaan Cloverleaf. Ja sillä pehmennetään Mercerin selkää. Potkaista tuli aika rajun näköinen. Niin kuin mennettiin nenään varttakin siinä. Laittaa uusiksi. Ja komea backbreakeri. Hawkinskin nousee sieltä ylähän, mutta ei. Tuomari käskee luultavasti alaha. Sitten taas potkaistaan kiinni. Ja nyt mitä tekee Mercer? Sieltä otetaan kiinni ja komea suplex neckbreakeri siihen. Scoreboardin toimesta. Come on! Kyllähän tässä selkeästi niin totta kai Paulus of Painin hallintaa. Me emme toivo tähän junttahan. Olisi aika karua. Aika karuja sieltä Mercer tulo ja potkaisee hienosti leukaperihin. Sitä ei myöskään high voltage toivo, mutta Hernandez saa taas counterattua. On komea singlestason ottelu. Tältä kahdelta kaverilta tällä hetkellä yhtään ei pysty sanomaan kumpi on ottelua viemässä. Siihen scoop slamillä. Mercer tiputetaan, Hernandez nousee ja komea 4.50. Yksi, kaksi ja ei riitä, vaikka läpsi tähän naamahan, niin silti sieltä Merceri saa hartian irti. Sitten moonsaulttia, yksi, kaksi ja ei vielä noustahan. Ja nyt tuli sieluinen meksikolainen Hernandez, näyttää tunteitansa ja tiputtaa Mercerin pyyhkinarulla kehän ulkopuolelle. Ja komealla loikalla hyppää myöskin perähän. Nyt vaanitahan. Ja sieltä tulee stunneri. Monen mutkan kautta siihen tippuu Merceri lattiaan, mutta se ei riitä vielä. Hernandez ottaa selätysyrityksen. Nyt täällä ja jalka kiinni. Riittääkö tämä? Onko Hernandez? Onko? Eikä ole. Ei ole. Mercerin saaki itsensä ylähättä. Aivan hullu ottelu. Ja sellainen giljotiini siihen. Ja nyt sieltä kuulee Carcinero näyttää Hernandezille, että lopetapa tämä tähän poika. Lähdetään kotia. Ja valmistautumahan olut sieppua vastaan. Sieltä legdroppia kätisi vartehen. Nyt on Mercerillä aika pahassa paikassa, mitä Hernandez tekee. Ja sieltä tulee Frog Splash! Ja selätysyritys! Ja se riittää! Powers of Pain voittaa ja tämä on selkeä signaali myös siitä, että heillä on mahdollisuus myös nousta jopa BNP:n joukkueen maailman mestareiksi.
Illan main eventti, Shane Warren. Hercules Roy. VMP:n maailman mestaruudesta. Se on palkinto Shane Warrenille, kun Shane Warren voitti Takeshi Iwatan Jutta vastaan pamausottelussa. Näin Gordon Bain on perustunut tätä mestaruusottelua. Ja tosiaan, seuraava Premium Live-eventti, VMP Linnanjuhlat, VMP Jutan toimesta sunnuntaina 9. kesäkuuta kello 20.00 Kritskin YouTube-kanavalla. Silloin ensiesityksessä seuraava Jutan Premium Live-eventti. Nyt Montgomery Mortis Jr. vastaan Turja Vasama, koska Montgomery Mortis Jr. sekaantui viime viikolla Cruz Ramirez El Diablon ottelu, ja siitä ei general manager Gordon Bain tykännyt, ja tässä on palkinto siitä. The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from the nearest nightclub, weighing in at 206 pounds, Montgomery Mortis Jr. Kulmakunnan kovin kolli, jälleen löytänyt varmaan itsensä tänne Keonstain varkauden bilemestoilta kohtaa PMP:n pahimman painajaisen Turja Vasaman, joka on itseänsä huoltanut Wilson Wilsonia vastaan käydystä kovesta PMP YouTube-mestaruusotteluun vammoistaan, niin nyt on laittanut itseänsä kuntoon ja on nyt valmis tekemään paluunsa. Onhan tämä tällainen... Sanotaanko näin paperilla, niin Turja Vasama saattaa olla pienoinen ennakkosuosikki, mutta sitä ei varmasti Montgomery Mortis Jr. sitä ei niin välitä, vaan hän haluaa näyttää kaikille, että hän on se juntan kovin sälki. Ja se olisi mikä parempi kuin olisi peitota pässin potkia perämettien kuninkaan hallitsijan valtiaa. Synkkyyden mestari, Turja Vasama. Siinä nähdään haavoja, arpia. Joita Vasama on elämänsä aikana vastaan ottanut. Nyt kohteena Montgomery Mortis Jr. Tämä seuraavaksi torstai-illan juntassa parhaaseen katseluaikaan. Popparit esiin ja vyöt kiinni ja menoksi. Jaahas! Ennen kuin ottelu pääsee alkamahan, niin sieltähän saapuu El Diablo Cruz Ramirez. Ja ilmiselkeesti hän haluaa tulla katsomaan tätä ottelua aitiopaikalle. Kyllä, saa nähdä mitä tämä tuottaa tähän otteluun. Lisä jännitteitä. Ja moeti kaamees pieri Turja Vasamalta. Onneksi ne pässin sarvet on otettu irti ennen ottelun alkamista, että muuten tuo olisi ollut luvallisesti sanottuna täysi keihästys. Ja siitä se lähtee. Onko tämä jo heti lopun alapuolella? Vai kykeneekö
tanssilattioiden viideklubien kovin kolli Montgomery Mortis Junior kääntämään tätä ottelua edukseensa. Vasemaan ei ainakaan siihen enää alkuun minkäänlaisia mahdollisuuksia. Mutta vielä sieltä ainakin henki pihisee Montgomery Mortis Juniorin toimesta. Mutta kyllähän tämä nyt tällä hetkellä näyttää olevan Vasaman hallinnassa tämä ottelu. Turja päättää ja hallitsee ja määrää mitä tapahtuu. Hyvin yksipuolista näytöstä ainakin tällä hetkellä ja sitä varmasti myöskin El Diablo nauttii. El Diablo nauttii. Ja siihen kehän laitahan pää edellä. Vasemman urskauttaa Montgomery Mortis Juniorin. Ja sinne kehään menee Vasama. Ja tuloa komealla suicide divella. Tässä on nyt kyllä selkeä meininki, ettei kyllä niinku Montgomery Mortis Junior meinaa saada mitään aikaiseksi. Meidän pahin painajainen Turja Vasama hallitsee ottelua ihan kuinka tahtoo. Mykköse kääntyy se. Kyllä, siihen mennään teräsporta. Ja nyt saako Montgomery Mortis Junior jonkinlaista. Me ollaan jo ysissä. Sinne menee Vasama ja sinne menee Montgomery Mortis Juniorkin. Mä vielä ottelu jatkuu. Se oli lähellä, ettei se pääty ulos laskuun. Sitten mennään kehänulkkaukseen. Nyt sieltä tuloo. Ja sieltä tulee 619. Oikein röyhkeää, kun Luchadore on vielä katsomassa, El Diablo on katsomassa, kun käytetään legendaarisen Rey Mysterion liikettä kehässä. Oikein mokatahan, oikein annetaan sellaista ilkutahan Luchadore-kulttuurille. Sieltä tuloo komea loikka, osuu Vasamaa päähän. Ja nyt näyttäisi, että kulmakunnan kovin kolli MM Junior, Montgomery Mortis Junior, on pääsemässä vähän niin kuin jopa niskan päälle sen alun valtavan höykytyksen jälkeen. Sieltä tuloo ja Jomea, komea suicide DDT kehän ulkopuolelle. Ja siitä heti vähän liikkeelle, että se oli minä. Kattokaa tätä, kuulkaa hyvät naiset ja herrat. Tuosta joku varmaan saikin hyvää materiaalia omahan kansaan. Sitten lähdetään taistelemahan. Montgomery Mortis Junior tiputtaa sinne Vasaman sinne kehän ulkopuolelle. Ja nyt lähdetään. Sinne näytetään Diablolle, että älä vaan rupee ryttyilemään mulle. Jaha! Ja sitten ruvetaan ryttyilemään. Näillä on kyllä niin pahaa verta keskenänsä. Näiden välit pitää se, että oi! Vasama lentää täysiä. Cruz Ramirezia päin ja Ramirez jää sinne makaamaan elottomana lattialle. Ja Montgomery Mortis Jr. kääntää tilanteen eduksensa. Ja peittää. 1-2, mutta Vasama saa hartiansa ylähän. Ja sitten aikamoinen splitti tuohon kohtaan. Ja yleisölle haetaan, että yritetään ottaa tukea. Ehkä jopa pienimuotoinen, jo muutama varkautuneen vaatteet, että näin, kyllä. Ja näin osuu jälleen tuo itsemurha DDT tuonne kehän ulkopuolelle tornadon lailla.
Ja sinne lentää Montgomery Burns Junior kehään. Ja vasemma tulo köysien kautta ja kaamea pyykkinaru köysien avulla. Springboard clothesline. Ja sitten uppercuttia ja sitten lähtee mähisemään jälleen. Näilläkin jo ei kehkeytynyt tämän ottelun aikana tosi paljon. Tosi paljon vihaa toisensa kohtaan. Sitten paukahtaa vasemman silmäkulma auki. Se ei kyllä tiedä hyvää. Se ei tiedä hyvää. Sä et tiedä mitä se MM Junior teit, kun sä avasit tämän vasemman silmäkulman. Tämä pässinpotkija vaan nauttii omasta verestänsä. Kunnon slugfestiä ja sitten kauhean iso kyynärpää suoraan päälakeen. Sinne tippuu MM Junior. Ja sitten väännetään niskaa sinne köysiin, kun vähän niin kuin jopa kuristetaan jopa. Ja mennään kohti köysiä ja yritetään, mutta sen kääntää MM Junior. Ja perkattia niskapuolelle. Ja kaamea siihen. En tiedä mikä oli, mutta sellainen käsi isku, että se ratkaisee tämän ottelun. Se vie MM Juniorin ilmapihalle ja painajainen. Turjan vasama ottaa voiton. Mutta tästä tiedetään, että El Diablo Cruz Ramirez vastaan Montgomery Mortis Jr. varmasti jatkuu vielä tämänkin jälkeen. Seuraavaksi meillä on illan ensimmäinen mestaruusottelu. Se on PNP YouTube-mestaruudesta DJ Salas otti itsellensä ykköshaastajuuden kohtaan nyt Wilson Wilsonin tästä arvokkaasta PNP YouTube-mestaruudesta Varkauden ilmassa. The Men's Internet Championship! Afrikan mestari, voimamies Malista, DJ Salas, saapuu päättäväisesti kehään. Viimeksi kun hän otteli El Diabloa Cruz Ramirezia vastaan, laittoi jopa oman uransa pehiin, että motivoi itseänsä, että hän saisi itsestään kaiken irti ja se onnistui. Nyt hän on taistelemassa Wilson Wilsonia vastaan PNP YouTube-mestaruudesta. Wilson Wilson, hallitseva mestari, vakuuttava mestari, ottaa tämän haasteen vastaan tänä iltana täällä Varkauden liikuntatalolla täpötäyden yleisön edessä. Tässä on meidän haastaja DJ Salas. Granin rajuin, kauniaisten revityin, Wilson Wilson. Ilmekään ei värähdä, kun tämä painikone saapuu kehään. Ottaa mittaa katsellaan illan haasteesta DJ Salasta.
siitä taistellaan PNP YouTube-mestaruudesta. Introducing the challenger from Bamako, Mali, weighing in at 369 pounds, the strongman T.K. Salas. And his opponent from Finland, weighing in at 260 pounds, the men's internet champion, Wilson Wilson, T.K. Salas, PNP YouTube-mestaroista Wilson Wilsoninne. Toinen puolustus. Katsotaan kuinka tässä käy. Onnistuuko Wilson Wilson puolustamaan mestaruuttaan vai kruunataanko Varkaudessa uusi PNP YouTube-mestari? Se uusi mestari on Malin voimamies, Afrikan mestari. T.K. Salas. Jännitys on käsin kosketeltavissa. Ja siitä lähtee kaksi isoa miestä, isoa karpaasia. Lähtee mittelemään toisiansa vastaan. Ehkä pikkusen erilaiset tyylit. Salas on enemmän tuollainen todellinen voimatyyli. Voimatyylinen käyttäjä, kun taas sitten Wilson Wilson osaa myöskin sitten tosi hienosti myöskin teknisen ja myöskin tämän rajun iskupuolen. Sinne laitetaan isoa kättä jo heti Salaksen niskapielihin. Ja mestari näyttää heti kaapin paikkaa, että minä hallitsen tätä ottelua. Ja sieltä heti. Heti laitetaan rystystä sillä lailla kalloon, että Salaksen pää aukeaa. Siinä ei kauaa nokka tuhissu. On kyllä todella huono juttu Salaksen kannalta, että ottanut alussa jo pää aukeaa. Se on todella huono juttu, koska mitä pidemmälle ottelu menee, niin sitä varmemmin verenhukka tulee aiheuttamaan ongelmaa Salakselle. Wilson Wilson köysihin ja nyt näyttää voimamies Malista, että kuinka komeasti nostetaan se yli 250 paunainen Wilson Wilson kanve korkealla ilman ja tiputetaan suorilta kädiltä kanveeseen. Sitten lyödään päätä. Ja tyyli varmaan tuo oma pekki vaan avautuu tuosta lisää. En tiedä mikä tämä Salaksen, onko tuo nyt ihan fiksuin idea, mutta niin hän sitä omaa päätänsä käytti. Ja nyt Wilson Wilson käyttää Salaksen päätä kanveesihin. Tämä on kyllä nyt ainakin selkeä taktiikka Wilson Wilsonilla on niin kuin tuo vekki, minkä hän aiheutti, niin siihen tähdätään. Siihen tähdätään. On niin sanotusti haistettu veri ja koko ajan vaan tuo pahenee ja suurenee, vaan tuo vekki tällä hetkellä. Mutta sieltä Salas saa nyt tiputettua Wilson Wilsonin kanveesiin. Ja edelleen käyttää tuota omaa päätänsä Wilson Wilsonia vastaan. Mä en nyt tiedä, onko se johtuuko se tuosta verenhukasta vai mistä, mutta mielestäni taktiikka on hyvin omituinen. Jos sulla on valtava vekki päässä, niin sitten sä vie sitä itse niin kuin pahennat sitä tilannetta. Mutta sitten lähtee siihen tipahtaa, juntataan siihen keskelle kehää Salas. Tiputtaa Wilson Wilson, mutta Wilson Wilson nousee ykkösellä ylähän. Siihen ei kyllä mestari vielä tippunut lähellekään. Ja sitten sieltä kun näkee ulkopuolella DDT sinne kehän lattialle, Varkauden liikuntatalon lattialle. Ja jälleen iske tähän kalloa maahan. Ja pyykkinarua. Ja tuomari huutelee siellä, että tulkaahan kehään sieltä, mutta nämä ei vielä siitä välitä. Taistellaan PNP YouTube-mestaruudesta.
Sovisson nousee yläköydelle. Harvinaista herkkua nyt päälle, nouse salas sinäkin ylähän. Ja sieltä tulee komea shoulder tackle. Jalka kiinni, selätysyritys. Mutta haastaja pääsee ylös. Ja ottelu jatkuu. Ja sinne lentää kehän ulkopuolelle kuin märkä rätti konsanansa. Tällä hetkellä meidän mestari Wilson hallitsee tätä mestaruusottelua täällä Varkauden liikuntatalolla torstai-iltana poikkeuksellisesti PMP-juntassa. Polvitaipeeseen saadaan haastaja kanveesiin. Sanoisin näin, että se on kyllä kans yksi ehkä Salaksen heikko paikka. Voisi olla nuo jalat. Salas odottaa Wilsonia kehään, mutta Wilson on nopeampi ja saa otettua otteen kiinni. Ja komea isku sinne kurkkuhun. Ja sitten kättä kiinni. Ja punnertaan. Yhdellä kädellä ja polvea sinne olkapään seuduille. Ja sitten Vaani tähän. Mestari Vaani. Ja sieltä otetaan kiinni. Ja tämä tiedetään, mitä on tulossa. Suplex Piledriver. Ja onnistuuhan se. Suplex Tombstone Piledriver. Jalka kiinni. Mestari selättää. Ja se on siinä. Vakuuttava voitto PNP YouTube-mestarille. Wilsonille. Here is your winner and still men's internet champion Wilson Wells. Onnittelut Wilson ja TK Salas menee takaisin piirtopöydän ääreen, että miten tätä omaa uraa pitäisi rakentaa. Wilson vakuuttava voitto ja jälleen statementti, yksi päänahka. Takatasku. Mutta vielä meillä on tulossa illan main eventtinä Shane Warren, Hercules Troy, PNP, maailman mestaruudesta, täpötäyden yleisön edessä täällä Varkaudessa, Varkauden liikuntatalolla. Nyt virvokkeita ja juomia ja munkkia. Ja sitten jatketaan torstai-illan juttaa, kun vuorossa on PMP-juntan ensimmäinen Mixed Tag Team-ottelu. Vastakkain ovat Henry Hill, Alex Hill, Ivar Gudmundsson ja Christine. Meri Rosvo, Robin Hood vastaa Vikingit seuraavaksi täällä PMP-juntassa. Laiva saapuu. The following is scheduled for Varkauteen. Introducing first. En muista mikä vesistö tässä nyt lähellä on. Onko vielä saimaata? Ihan se ja sama. The captain Henry Hill. Siellä satamassa se purkki on. Musta lippu liehuu. Ja Henry Hill on saapunut Varkauden liikuntatalolle. Yhdessä vaimonsa Alexa Lex Hillin kanssa. Kyllä hän löytää kehään. Ja testaa jälleen kaikki kehäköydet, kuten tapoihin kuuluu. Vintage Henry Hilliä. Ja sitten pian varmaan huudetahan. Tuleeko se arr? Tuloko? Ja kyllähän se sieltä tuloo. Siellä on Henry Hill.
Ja nyt sieltä saapuu hänen vaimonsa Alexa Lex. Hänen joukkuetoveriksi. Alexa Lex Hill! Viimeksi Alexa Lex Hill nähtiin PNP Revoluutiossa. Hän taisteli Amy Main kanssa PNP Twitch-mestaruudesta. Ja tuon ottelun Alexa Lex Hill joutui luovuttamahan Dragon Slayer submissioniin. Amy Mainista tuli uusi PNP Twitch-mestari, mutta tällä hetkellä tilanne on se, että Amy May pitäisi kohdata Amelia Hollandin tuosta mestaruudesta, mutta Amelia Hollandin loukkaantui valitettavasti voittoottelussaan, ja Amy Maylläkin on omat murheensa, hänen kimppuunsa raakalaismaisesti hyökättiin meidän PNP naisten divisioonaa terrorisoivan mysteerihyökkäjän toimesta. Onneksi tänä iltana vielä ei ole tapahtunut mitään sellaista, että joku olisi joutunut kohtaamaan tätä meidän terrorisoijaa. Vaan vielä ainakin kaikki on pysyneet turvallisesti yllätyshyökkäyksellä. Nyt pariskunta saa vastaansa PNP Juntan uuden viikinki parin. At 265 pounds, the Viking Ivar Gudmundsson! Ivar Gudmundssonin ja Kristiinin. Ivar Gudmundsson voitti Sam Säkärin viime viikolla vakuuttavasti. Ja nyt hän sitten myöskin tekee kehän debyytin Kristiin tässä ottelussa. Kristiin the Viking. Kun nämä kaksi kohtaavat Henry Hillin ja Alex Alex Hillin. PNP Juntan ensimmäisessä Mixed Tag Team -ottelussa. Merirosvot vastaa viikingit. En tiedä kumpi on, kummat on kovempia, mutta pian se selviää. And his partner from Copenhagen, Denmark, Kristiin the Viking! Kristiin the Viking! Siinä on kans kyllä todella vakuuttavan näköinen showpainia. Vielä tarvitaan vakuutus siitä, että mitkä ne kehätaidot sitten on. Viime viikolla hän oli Ivarin kulmauksessa, kun Ivar Gudmundsson kohtasi Sam Sakerin. Ja sen ottelun Ivar Gudmundsson voitti. Merirosvot vastaan viikingit seuraavaksi torstai-illan juntassa. Sitten lähtee. Voisin kuvitella, että aikamoinen mäiske tämä on ainakin näiden miesten osalta. Miettii näiden ottelutyyliä. Mutta pian se nähdään, onko se sitä. En lähde uskomaan, että tämä olisi sellaista teknillistä ilotulitusta, kun on varvaspainilukkoja, sormilukkoja, vaan rehellisesti sanottuna mättöä. Ja sieltä lähtee Fallway Slamilla Henry Hill lähes kehän toiselle puolelle Ivar Gudmundssonin toimesta. Sinne lähtee jalan kimppuun, sitten vähän keskivartalon kimppuun. Nyt otetaan käsi mukaan, niin okei, tää on niinku kokonaisvaltaista toimintaa Gudmundssonilta. Jokainen raaja otetaan heti käsittelyyn ottelun alusta alkaen. No
polvitaipeeseen potkua. Ja sitten vaihto. Vaihto, ja kun naiset tulevat kehään, niin miesten pitää poistua kehästä ja samoin toisinpäin. Sieltä tulee Lex Hill, ottaa komentoa ainakin heti alkuun Kristiinilta Vikingista. Ja tag. Nopeata tagiä, ettei vaan pääse kaveri diskan päälle. Ja sieltä tulee Henry Hill köysien avulla. Köydet on hänelle varmasti tuttu ja merirosvuura on todellakin, siinä tarvitaan köysiä moneen asiahan. Älä vie meiltä köysiä. Me tarvitaan niitä. Meillä on vielä iltaa jäljellä täällä Varkaudessa. Vaikka Varkaudessa ollaan, niin älä varasta. Jää tagiä jälleen. Sieltä tuloo Alex Hill potkaisee hyppypotkulla Kristiinin maihin. Sanoisin näin, että ainakin naisten puolella tässä tag team-ottelussa niin merirosvot hallitsevat. Miesten puolella on tasaisempaa, mutta nyt sieltä alkoi kun tollaan aika ylimielinen. Tosta noin vaan otetaan jalka kiinni ja heitetään menemään. Ja sitten kaamea pyykkinaru. Siihen tippuu Henry Hill. Ja siihen tippuu uudestaan ja nyt on pää jo auki ja sitten tuo selätystä, mutta se ei vielä riitä. Ja sieltä tuo millä ihmeellä Superman Punch sieltä, mutta pääsee Kristiine tulo ja estää tämän selätyksen. Ja nyt otetaan yläköydelle. Sinne lähtee, nyt ollaan. Mikä ihme. Ja sieltä tulee tuollainen kapteeni koukku, jalka kiinni, yksi, mutta hiivari nousee tästä selätyksestä. Siinä oli kyllä lähellä, että meidän merirosvo Henry Hill olisi voittanut Ivar Kupnussonin, mutta vielä otteluja. Tässä nähdään, minkä takia Alex Hill oli ottanut tuosta PNP Twitch-mestaruudesta. Hän on selkeästi tällä hetkellä ollut hallitsevampi osapuoli mun mielestä tässä naisten ottelun puolella. Sieltä lähtee komea side suplexi siihen keskelle kehää. Ja sitten taas vaihtoa, että Kupnussonin tuloa Henry Hillin kanssa. Ja jälleen clotheslinella Kupnusson tiputtaa Henry Hillin kanveesiin. Ja sitten polveen kimppuun lähtee meidän viikinki. Yrittää sille viedä tehoja pois Henry Hillin heitoista. Sitten köysihin ali. Ja komea uppercutti. Suoraan leuka perin, mutta sen Alex Hill tuloo estämään sen selätyksen. Sitten elbow dropia. Ja toinen taas jälleen tagia kohtaa. Nyt Kristiin sieltä ottaa oman shoulder tacklein ja fist pumpia. Me ei nyt ihan vihreä, vaan fist droppia. Fist pumpia pikkusen eri asia. Ja sieltä tulee suicide dive. High risk. Ja Revard tuli perään. Nöörään siellä Varkauden liikuntatalon lattialla. Kovahan sävy. Sitten airiskyppi ja siitä tuloo counteri ja sinne lentää Lex Hill kanveesihin. Ja sieltä oma suicide dive, mutta sen Kristiin epäonnistuu. Hän laskee väärin ja nyt se räjähtää suoraan omille silmille tämä loikka. Ja iso polvi sinne ja se osuu just siihen, minkä Lex Hill haluaa. Keskelle naama. Tuomari laskee kuutoseen.
ja backbreaker. Ja sitten väännetään kroppaa sellaiseen asentoon, että se selkäranka rutisoo. Kuuluu tänne piippuhyllylle asti. Yhdeksässä jo ollaan. Ja juuri Lex Hill ehtii tuosta uloslaskusta selviytyä, ettei tuomari laske meidän merirosvoja ulos tästä ottelusta. Sitten Kristiin nappaa sieltä ja Alabama Slam, jalka kiinni, yksi, mutta ykkösellä irti Alabama Slamista. Sitten Quad French droppi siihen ja iskua ojentajahan. Nyt mennään vaihtoon, kyllä. Sieltä tuloo Kudmussa ja Hilli tuloo kehään. Kudmussa nostaa Hillin ylös, mutta Hilli pääsee luikahtamaan sieltä merirosvon lailla. Nostaa sieltä komeasti ja iskee siihen keskelle kehään pyörähtäen pää edellä. Edward Gudmundsson tipahtaa siihen. Sitten ollaan jo tehty vaihtokin tässä välissä jo, ja tuomari on laskemassa siellä. Gudmundsson on puskee Hillin miehen lattialle. Nyt on naiset saa niin sanotusti vapaasti kehässä mähinöidä. Ei ole ainakaan toisesta miehestä kovin. Sitten nostaa hartiolle. Military press sieltä laitetaan hartiolle ja tiputetaan siihen keskelle kehää. Kunnon fleksaamista omilla voimillansa. Ja nyt jälleen haetaan alapaamislämiä, mutta se epäonnistuu. Lex Hill saa sen kauntteerattua. Sitten kauntteeraa myöskin Kristin the Viking Lex Hillin yrityksen. Siinä vissiin lähdettiin yrittää hakemaan Feast Your Eyesia, mutta se ei onnistunut. Sitten lähdetään reverse alapaamislämi sinne keskelle kehää. Sitten on jo taas miehen kehän vuorossa. Sieltä tuloo Henry Hill. On päällä. Hallitsee tilannetta. Musta on counteraa. Counteraa tilanteen. Saako hän omaa hallintaansa nyt nostaa. Ja tiputtaa sinne voimapommilla Henry Hillin kanveesin. Ja sitten onkin jo Kristiina Vikingin vuoro, ollaan jo kehän vuorossa, kuten myöskin on Lex Hillin. Lex Hillin makaa aivan toimettomana kehän ulkopuolella. Ja komea loikka, mutta ihan päin sitä. Mihin helvettiin se lentää? Mihin se meni? Varmaan 90 astetta väärähän suuntahan. Toivottavasti Kristi the Viking ei ole se, joka heidän joukkuessaan sitä suuntimaa katsoo, koska mentää siihen väärin suuntiin. Sitten ykkö on Feast Your Eyes. Tällä Lex Hill meni BNV Twitch-mestaruusotteluun Lex Hill. Ja sieltä vielä saa Kristi the Viking nostettua hartiaan ylös. Feast Your Eyes ei päätä ottelua. Oh my god! Sitten potkua selkäpuolelle. Sitten laitetaan Lex Hill kanveesiin. Älä vaan sano, että tällä lailla ryöstää. Eikä ryöstä. Siinä oli kyllä. Se olisi ollut halpamainen ryöstö tuo, jos olisi onnistunut Kristiinilta, mutta se ei onneksi onnistu. Sitten kehäkulmaukseen. Mitä tekee? Sieltä Lex Hill kantteeraa ja komea sidekick Lex Hilliltä. Hän vaihtaa puolisonsa kehään. Sieltä tulee Gudmundssonkin kehään. Kristiin the Viking on aivan kanveisessa. Henry Hill ottaa jälleen komennon Ivar Gudmundssonista. Jalka kiinni. Tuomari saapuu paikalle, mutta ei päästä ollenkaan selätysyritystä edes laskemaan. Sitten köysien kautta. Henry Hill tietää, kuinka köysiä käytetään. Meillä on hieno Mixed Tag Team-ottelu käynnissä. Sitten tulo ja nyt on Rocket. Nyt on todellakin Rocket tuo meidän viikinki. Henry Hill käyttää sitä, köytää köysi ja sieltä tulo täysin
täys vai vastapallohan Henry Hill, keihästys, 3! Henry Hill, Alex Hill, voittava tämän Mixed Tag Team -otteluun. Vastapallohan Spear. Tämä voi nostaa molempien osakkeita korkealle. Tämä varmasti Gordon Wayne muistaa, kun mietitään linnan juhlia. Onnittelut Henry Hill ja Alex Hill. Vielä ennen illan main eventtiä naisten divisioonan puolta ottelua Queen Morgan ja Rebecca Cole. Joko vihdoin Queen Morgan avaa voittotilinsä PNP-juntassa? Making her way to the ring. From Milan, Italy, the anomaly, Queen Morgan! Queen Morgan! Aina unohtaa, että nuo liekit aina tulee tuo tietynlainen säikähdys tässä kohta. Queen Morgan! Hänellä on vielä voittotili avaamatta PNP-juntassa. Mutta onko se tänään? Vastassa on Rebecca Colt. Onko tänään se ilta täällä Varkaudessa, kun Queen Morgan avaa oman voittotilinsä? Samalla taustalla jotakin tapahtuu. Ei anneta sen häiritä. Queen Morgan ja Rebecca Colt seuraavaksi PNP-juntassa. And from Buffalo, New York, Rebecca Colt. Rebecca Colt, ja hän saa todella positiivisen vastaanoton Varkauden liikuntatalon yleisöltä, joka on aivan täynnä. Tämä on niin täynnä, kun tänne voi vaan ihmisiä ottaa. Makkaraa on mennyt, munkkia on mennyt. Tiedot kertovat, että yksi parhaimmista myynti-illoista on ollut tänä iltana. Ja oluttakin on mennyt, toivottavasti siellä ei ole pelkästään Leo Studin lasku tuolla kaupan. Kassan tiedostoissa, mutta nyt tosiaan Rebecca Colt, Queen Morgan, ja tämä on molemmille vähän sellainen redemption-ottelu. Rebecca Coltkin tarvitsee voittoa, mikäli muistan oikein, niin hänelläkään sitä voittoa ei vielä ole, joten nyt on selkeästi meidän general manageri Gordon Wayne ajatellut, että nyt jommalle kummalle se pitää tulla. Katsotaan kummalle se tuloo, kun Queen Morgan ja Rebecca Colt aloittavat ottelunsa. Morgan menee köysiin, sieltä tuloa ja komeasti, matala liitoinen kyynärpää isku Rebecca Colttia. Ja sitten Dragon Screwta kehiin. Ja elbow dropia. Ja neckbreakeria. Saako Morgani siitä itsellensä jonkinlaista hallintaa sinne? Komeaa heittoja suoraan. Polvi sinne leukaperiin ja siihen jää Queen Morgan ihmettelemään, että mitä ihmettä äsken tapahtui. Missä pyörityksessä minä olin? Olet Varkaudessa, hyvä lady. Rebecca Colt ottaa sieltä nyt ohjaamat käsihinsä. Iskee sieltä kovia käsivarsi-iskuja suoraan
suoraan naamatauluhun. Nyt saako sheikattua Morgani tätä tilannetta itselleensä, sinne lähtee köysihin. Ja jumping clothesline taisi olla tämä. Ehkä siinä justiin vähän pääsi tuomari. Tuomari tulee eteen, niin en nähnyt kunnolla, mikä siinä lopulta oli se agenda tuossa liikkeessä, mutta ei se mitään. Se on nyt tällä hetkellä varmaan se tärkein, että Quinn Morgan on ottanut hallintaa itsellensä. Scoop slamilla haetaan selätysyritystä 2, mutta se ei riitä. Se ei vielä riitä, vaan Rebecca Colt nousee ylös tästä selätyksestä. Sitten Eat Defeat sinne laitetaan naamahan. Paljasta jalkaa. Riittääkö se? Ei se riitä, vaan Rebecca Colt pääsee, kun pääseekin irti Itti Piitistä. Tiedän, jossain värähti kylmän väreet. Paljas jalka suoraan alla. Sitten Rebecca Colt ja Dark Matter. Sieltä selätysyritys Rebecca Coltilta 2, mutta sieltä pääsee Quinn Morgan ylös. Ja leg dropilla köysien kautta hyppyä. Nopeasti tilanteet vaihtelevat tässä ottelussa. Colt on jälleen yläköydellä. Ja sieltä tulee polvea sitten yläkroppahan. Ja jälleen Colt vaanii. Ja potkua mahaan. Sitten otetaan sieltä kiinni ja siihen läsähtää naama edellä kaanevesiin. Rebecca Colt selättää Quinn Morgania ja onnistuu. Rebecca Colt voittaa Quinn Morganin ja avaa voittotilinsä PNP Juntassa. Se jää vielä Quinn Morganille. Haaveeksi se voitto. Onnittelut Rebecca Colt. Tästä on hyvä lähteä kehittämään jatkoa ja Quinn Morgan. Hän joutuu todellakin miettimään, mitä pitää tehdä, että niitä voittoja alkaisi napsumaan. Onnittelut Rebecca Colt. Mutta nyt, hyvät naiset ja herrat, illan odotetuin ottelu. Shane Warren. Hercules Troy. BMPn maailmanmestaruudesta. Illan main eventti, hyvä yleisö. Seuraavaksi torstai-illan jutussa. The following contest is scheduled for one fall and is for the World Championship! Shane Warren! Viime viikolla otti silmästä silmään tuijotuskilpailun Hercules Troyn kanssa. Hän on ansainnut tämän mestaruusottelun, kun voitti Takeshi Iwatan Junta vastaan Vamaus crossover-ottelussa. Siitä Juntalle ensimmäinen voitto. Ja meidän general manageri Gordon Bay palkitsee sillä Shane Warrenin, että hän saa kohdata Hercules Troyn BNP:n maailmanmestaruudesta. Shane Warren, Irlannin varja, soturi. Kotimaansa sankari. Onko hän pian myöskin BMP maailmanmestari? Selviää pian. Päästään illan main eventti käymään. Me tarvitaan myöskin toinen osallistuja. Ja hän on raakalaismaa. Vakuuttava. Järkevä. Vuori. Monsteri. BMP maailmanmestari. Hercules Troy. Onko Shane Warren ensimmäinen, joka pääsee Hercules Troyn lävitse? Vai jatkaako Hercules Troy
omaa valtakauttaan, jonka hän aloitti BNP Revolutiossa, jossa hän voitti John Carterin BNP maailmanmestaruusturnauksen finaalissa ja nousi ensimmäiseksi BNP maailmanmestariksi. Tämä on ensimmäinen mestaruuspuolustus Hercules Troille. Miten tämä meidän julma mestari, järkelemäinen vuori, kohtaa nämä paineet, kun hän lähtee puolustamaan kultaansa mestaruutta. Ainakin on hyvin fokusoitunut tähän otteluun. Tästä ei kuulkaa, hyvät naiset ja herrat. Illan main eventti parane. Introducing the challenger from Dublin, Ireland, weighing in at 252 pounds, the professional Shane Warren. And his opponent from Stone Mountain, Georgia, weighing in at 430 pounds, the world champion, the Leviathan, Hercules Troy! Nyt on uhoamiset uhottu. Seuraavaksi meidän juntan tuomari ottaa vyön, näyttää sitä sen varmille, että tästä otellahan. Vyö ilmoilla. BNP maailmanmestaruusottelu alkaa ihan näillä sekunneilla varkauden liikuntatalolla. Ihokarvot on jo pystyssä ja sieltä lähtee ja sen varren lähtee heti, laitetaan kaasu päälle. Siinä ei nokka kauaa tuhisen haasteella, kun hän lähtee laittaa niin sanotusti ison vaihteen silmähän. Ja mielestäni se on erittäin perusteltua Hercules Troita vastaan, että heti vaan laitetaan jättiä maihin. Sieltä counteraadaan Hercules Troi maihin ja kättä kanveisiin. Professional Shane Warren ja sieltä potkuja rintalastahan. Katsotaan, mitenkä tää ottelu lähtee kehittymään. Millainen matsi tästä oikein saadaan aikaiseksi. Se on ainakin täysin varmaa, että molemmat laittaa kaikkensa likohon. Koska kyseessä on kuitenkin BNP-juntan arvokkain mestaruus, BNP-maailmanmestaruus tässä miesten divisioonassa. Sieltä lähtee ensimmäistä selätysyrjystä, tekee haastaja, mutta se jää ykköseen. Sitten pikkusen tempoa alhaapäin, mutta edelleen Shane Warren. Sieltä reality check, neck breaker. Ja sitten potkua selkähän ja kyllä, hyvät naiset ja herrat. BNP handlock. Noin. Mestari itsellensä vaihdettua momentumia itsellensä. Haastaja ainakin lähti hyvin matkaan. Siihen tipahtaa sen varren kanveesi ja Hercules Troi nousee tuolla yli 400 paunainen tuloa sieltä, mutta menee huti. Sen varren onnistuu väistämään tämän loikan. Ja sitten lähdetään kehäkulmaukseen ja sinne tulee clotheslinella ja sinne tipahtaa Hercules Troi. Ja iso vähän polvea sinne, selätysyritys samalla, jalka kiinni, meillä on ei ole, mutta koko ajan lähemmäs Shane Warren pääsee yrityksillänsä. Tällä hetkellä, hyvät naiset ja herrat, meidän haastaja Shane Warren on selkeästi aktiivisempi osapuoli, selkeästi ja meninkin sanomaan, että sieltä Hercules Troi ottaa
ottaa spierillä tilanteen haltuunsa ja sitten iske tähän. Ja näytetään, että minä olen jumalauta se mestari. Minulla ei leikitellä, poika. Ja tukasta kiinni. Ja siihen läväytetään kanvee siihen. Ja sitten sieltä otetaan Varreni kantteeraa tilanteen ja laittaa kyynärpäätä yläkroppahan. Se rokkaa sitten Hercules Troin. Siellä nojallahan köysihin. Vähän niin kuin Tyson Fury. Ja sitten tulo ja komea phenomenal forearm köysien kautta kehän ulkopuolelle. Shane Warren. Hän on selkeästi päättänyt, että hän johtaa tätä ottelua. Minun tahtiin mennähän. Ja niin sen haastajan pitääkin olla, mikäli halutaan, että uusi mestari nousee. Tällä hetkellä Shane Warren hallitsee matsia. Mutta kuinka pitkään? Hercules Troista me tiedetään. Jo sieltä komea pyykkinaru. Mestari menee kanveesihin. Ja iskuja. Ja tässä nähdään tällä hetkellä. Sieltä tuloo Bladea ja komea roundhouse kick. Että Shane Warren on selkeästi nopeampi tällä hetkellä kuin Hercules Troy. Troy ei pääse tähän rytmiin mukaan. Onko Shane Warren? Ei ole. Ei ole vaan Hercules Troy. Olkapäänsä irti, hartian irti matosta. Ja sieltä, ja stomppi! Sieltä tulos stomppi ja jalka kiinni. Nytkö meillä on uusi? Meillä on uusi! Kaksi! Ja come on! Ei ole! Ei ole vaan Hercules Troy joutuu. Tai nousee. Hercules Troy nousee. Ei ole hyvä tämä. Ja sitten otetaan kurkusta kiinni. Herran jumala sentään. Mitä ei ole tapahtunut. Ja heti powerslamilla sieltä Hercules Troy laittaa heti isoimpaa liikettänsä kiinni. Kaksi ja ikään kuin on siellä. On siellä virtaa pankissa. Shane Warren nostaa itsensä peliin mukaan. Ja Troy nousee yläköydelle. Ja vaanii tätä irlantilaista soturia ja sinne 430 paunaa suoraan päälle. Lähes pannukakkuksi muuttuu Shane Warren, irlantilainen pannukakku. Märkä läntti jää siihen lähes siihen kehään, mutta Shane Warren pääsee sieltä jollakin lailla vielä mukaan. Ja sitten otetaan tuo lukko kiinni ja tähän lukkoon John Carteri. Carterin rypistely päättyi, mutta ei ihan kunnolla saa Troista kiinni ja sieltä pääsee Warreni karkaamahan. Glow sieltä tullaan ja huti menee. Komea väistö ja sieltä tulo tuo Warrenin nimikko pyykkinaru. Ja sitten otetaan ja taas nostaa hartiolle, köysiin lennetään kurkku edellä, se ei tee hyvää Aatamin omenalle. Eikä Shane Warrenin omenalle. Nyt Hercules Troy haluaa ottaa komennon, mestari haluaa ottaa komennon tässä ottelussa. Tällä hetkellä kyllä haastajamme Shane Warren on kyllä ollut selkeästi parempi, mutta nyt on nähty ja taas jälleen kiinni. Game of clutch, mutta Shane Warren nousee ja saa tiputettua Hercules Troy siihen lattialle. Haastaja saa tiputettua lattialle mestari ja sitten tuo STO. Come on, Warren! Saataisiin heti tämän meidän järkäismäinen vaarallinen Hercules Troyn aikakausi loppumaan heti sen sileän tie. Siitä yleisö tykkäsi. Siitä tykkäsi varkaus. Siitä tykkäsimme
Siitä tykkäisi koko PNP Universe. He ovat Shane Warrenin puolella. Ja sieltä tullaan ja ai. Pää edellä sinne kehäkulmauksen The Turnbuckleen. Sitten se Troy tuloo ja kaamea pläjäys. 430 paunaa, Shane Warren on lyöty. Here is your winner, and still world champion, Hercules Troy. Hercules Troy on edelleen mestari, mutta Shane Warrenilta sisukas. Huikea esitys, mutta vain Hercules Troy voittaa. Tosiaan linnanjuhlat 9. kesäkuuta. Mutta hei, nyt pitää äkkiä päästä takaisin. Mitä täällä tapahtuu? Täällähän on täys käsirysy. Räsikysy menossa. Täällähän on vaikka ketä ja mitä pöydällä kehässä. Siellä on Hercules Troy, täällä on Shane Bar, täällä on Turja Vasamaa. John Carteria, Michael Reedia, Barry Keiniä. Täällä on 6 miehiä. Kaikki haluavat. PNP:n maailmanmestaruutta. Täällä on täysi kaos. Sieltä Michael Reed. Kaikilla on jotakin. Hercules Troyta vastaan. Toki Turja Vasamalla. En tiedä mitä hänellä on vastaan, mutta ehkä hän on nähnyt unia tai jotain. Ja siksi on jotain vaan Hercules Troyta vastaan. Käsittämätön tilanne täällä tällä hetkellä. Tämä sellainen kaos, että ei ilta päättyy tähän. Ja illan aloitti tänään Varkaudessa Tia Shang ja Ling Sakamoton 1-1, jonka Ling Sakamoto voittaa ja parantelee asemiaan naisten divisioonassa. Sitten oli joukkojen puoli joukkuemestarista Markus Mercer ja Juan Hernandez toinen puoli Powers of Painista. Sen Juan Hernandez voitti ja tämän ottelun aikana saatiin selville, että Powers of Pain esittää joukkueen haasteen Leo Studille linnan juhliin. Sitten oli Montgomery Morris Jr. ja Turja Vasama täällä. Myöskin El Diablo Cruz Ramirez tuli häiritsemään Montgomery Morris Jr. ja Turja Vasama otti lopulta tästä ison voiton Montgomery Morris Juniorista. Wilson puolusti onnistuneesti ykköshaastaja TK Salasia vastaan PNP YouTube-mestaruutta. Vakuuttava voitto PNP YouTube-mestarille. Henry Hill ja Alex Hill voitti Ivar Gudmundssonin ja Christine Mixed Tag Team -ottelussa. Ja Henry Hill ja Alex Hill, heille varmasti on luvassa jonkinlaista glooriaa tästä ottelusta, koska he onnistuivat näin ison päänaan nappaamaan kirjoihinsa. Rebecca Colt avasi oman voittotilinsä PNP-juntassa Quinn Morganin kustannuksella. Quinn Morgan edelleen ilman voittoja naisten divisioonassa. Ja illan päätti sitten Hercules Troy ja Shane Warrenin ottelu, jossa Hercules Troy onnistuikin puolustavan mestaruutta Shane Warrenia vastaan. Huikea matsi Shane Warrenilla, todella sisukas suoritus, joka olisi ansainnut sen, että hän olisi voittanut tuon mestaruutta. Niin vain meidän mestarimme Hercules Troy järkelemäisesti onnistui tämän ottelun kääntämään itsellensä. Siinä tämän viikon uutisia ensi viikolla ja normaaliin aikaan perjantaina 21.00 PNP-juntta. Tällä viikolla tosiaan poikkeuksellisesti juntta oli torstai-iltana, mutta hienoa, että olitte paikalla. Minä olen te Kritski. Nähdään ensi viikolla, kun PNP-juntta kurvaa sitten Mikkeliin. Ja kohta onkin sitä Premium Live-eventtiä. Se on morjensta. Moi.